Tulian neljän pian, 8. tosta päivänä liigakuudu 9. luhuandestu kachokkua uusi tolkun pagin programmu. Sen temannu on kandu kansun oigivus kieleh. Mitäs ovatko nämä alkuperäiskansat aina vähemmistökansallisuuksia? On sellaisia tapauksia, kun alkuperäiskansat ovat ihan enemmistönä. Esimerkiksi Pohjois-Afrikassa muutamassa valtiossa Amazir. Siitä huolimatta tämä kansa on syrjäytetty vallasta, siis ei osallistu päätöksentekoon kunnolla. Ja toinen hyvin tunnettu esimerkki on Grönlanti. Grönlannissa alkuperäiskansat ovat valtaenemmistö, mutta se valta ei ole täydellinen. Tanskalle kuuluu esimerkiksi ulkopolitiikka ja ulkomaan kauppa ja siis puolustusasiat.